Tapio Puolimatka kirjoitti Helsingin Sanomiin kirjoituksen, jossa hän liitti Rooman valtakunnan romahduksen homoseksuaalisuuden hyväksymiseen. Puolimatkan huikeat väitteet oli epätosia vääristeleviä eivätkä osoittaneet mitään lähdettä tämän sanomisen taakse. Toki fundamentalistien arvomaailmaa ja aatehistoriaa tunteva saattoi huomata, että tosiasiassa Puolimatka ei varmasti maininnut lähdettä tekstille sen takia, että hänellä ei ollut mitään sanottavaa tämän lähteen ulkopuolelta. Tämä lähde, jota hän jätti mainitsematta, oli Carl Zimmermannin esseekirjoittelua teoksesta Family and Civilization vuodelta 1945. Historiaa tutkivat eivät ole kyseistä kirjaa minään relevanttina lähteenä koskaan pitäneet, ja tämä näkyi jo siinä, että Rooman tuhoa käsitelleet vastineet, joita Puolimatka sitten sai, viittasivat useammin tämmöisen Edward Gibbonin teokseen kuin The History of the Decline of Fall of the Roman Empire, jonka mukaan roomalaiset menettivät valtakuntansa ajauduttuaan henkisesti rappiolle. Toki tässä on huvittavaa ehkä kenties huomata, että Gibbonin lausunnossa ennen niin karastuneet ja sen vuoksi menestyneet roomalaiset tulivat ylellisen elämän ja kristinuskon myötä heikoksi ja naismaisiksi. Ja tämä sitten olisi tämä Rooman romahduksen takana. Gibbonin 1700-lukulainen teos ei tietenkään enää kelpaa lähteeksi Rooman historiasta, mutta se kertoo kyllä sen oman aikansa kulttuurista ja sen asennevammoista. Aivan niin kuin Tapio Puolimatkan tuotos kertoo nykyajan ja 1945-luvun fundamentalistien asennevammoista. Toki on siis hyvä huomata, että Gibbonin teos sentään osaa vastata siihen, minkä Puolimatka jättää mysteeriksi. Koska Rooman kukoistusaukkautenahan seksuaalimoraali oli tosiaan löyhempää. Mutta Rooman kulttuurin ja ennen kaikkea sen infrastruktuurin rapistuminen oli pitkä prosessi, joka tapahtui tunnetun vuoden 313 jälkeen. Toisin sanoen sen jälkeen, kun Rooma oli kristillistetty. On jännittävää miettiä, miksi Rooman valtakunta romahti siihen aikaan, kun vallassa oli kristinusko. Se tapahtui aikana, jolloin kirkkoisä Augustinus kirjoitteli syntistä nuoruuttaan kauhistelevia kirjoituksia sabluunalla, joka on sittemmin apinoitu lähes sellaisenaan esimerkiksi mahdollisuus muutokseen -kampanjassa. Puolimatkalla on toki tunnetusti vastaavan tapasta keskustelutapa ollut muuallakin. Karkeasti ottaen hän on varsin ahkera lukija ja häntä en pidä lainkaan tyhmänä miehenä. Hän on fiksu ja ahkera ja hän kokoaa tämän oman ideologisen suuntauksensa mukaisia asioita yhteen. Ja tämä on mielestäni se kanta, jonka avulla onkin kätevää erottaa pseudotiede muunlaisesta tieteestä. Mun mielestä kreationismia niin kuin parempaa esimerkkiä tähän ei ole itse asiassa löytää. Tässä on takana se ajatus, että itse asiassa pseudotieteilijät ei ole mitenkään kategorisesti laiskoja tai tyhmiä. Heiltä lähinnä puuttuu tutkimusohjelman hedelmällisyys ja utelias tutkimusote sekä menestyminen näissä tutkimusohjelmissa. Tämä valaistui itselleni, kun mä olin tekemisissä erään ammattihomeopaatin kanssa. Ilmeisesti halusi iskeä minut kohtuu huonolla menestyksellä, mutta olin kuitenkin hänen kanssaan tekemisessä sitten jonkin verran. Ja tässä sitten huomasin, että hän joutui pänttäämään ulkoa homeopatiaan liittyviä taulukoita sivutolkulla, ja missä oli sitten lueteltu, että mihin mitäkin homeopatiavalmistetta oli annettava. Tämä oli isosti ulkolukua, jossa sitten hienoutta haettiin esimerkiksi siinä, että kun homeopaatti osaa sanoa, että kulta, aurum. Kun tätä sivukaupalla tankkaa näitä taulukoita, niin se vaatii ahkeruutta ja on ihan kieltämättä kyseessä on silloin sitä kautta taito, joka saadaan pänttäämällä. Mutta kuitenkin näissä ahkeruuksissa on itse asiassa vaan heikko asteero siihen, mitä maallikot tekee jossain internetkeskustelujen taisteluissaan. He osaa linkittää toisten sanomisiin tai copy-pastata niitä sellaisenaan. Ja jos tekstimassaa tämmöisessä yhteydessä tulee, niin se on kirjoitettu aiemmin ja sitä ei sidota siihen sen keskustelun kontekstiin tai muokata sopimaan juuri siihen tilanteeseen tai muuhun vastaavaan. Eli asioista saattaa olla hirveän monta argumenttia, mutta niitä ei osata soveltaa lainkaan. Ja kreationismin parissa tämä Tapio Puolimatka onkin hyvin tämmöinen leimallinen, hän on hyvin tavallinen kreationisti siinä mielessä, että siinä skenessä tuotokset on valtaosin luetun siirtämistä. Siinä ei ole semmoista soveltavaa kulmaa oikeastaan käytännössä lainkaan, eli siellä on ensin se joku sanoo sen jonkin ja sitten se luova panos loppuu siihen, että muut sitten ovat sitä, että he toistaa näitä joko sellaisenaan tai laittaa niitä peräkkäin.
vierekkäin ja sitten niin kuin kokoaa niitä eri lähteistä yhteen ilman, että hän tulee mitään omaa lisää tähän asiaan. Tätä kautta suuri osa pseudotieteistä onkin enemmän ennakkonäkemystä ja niihin liittyvien asioiden toistamista. Ja tämä mun mielestä tekee sen, että he ei ole filosofeja, ajattelijoita tai tiedemiehiä, he on enemmänkin ylikunnioitettuja kääntäjiä. Esimerkiksi jos miettii, että Tapio Puolimatkan tuotostahtia ja huomaa, että hänen kirjansa on paksuja, niin sitä aika helposti huomaa sen, että se johtuu siitä, että hän kasaa oman ideologiansa teoksia ja sitten hän latoo niitä peräkkäin. Eli hän lukee ja toistaa, ja tämä on tämmöinen mekaaninen prosessi, joka voidaan hoitaa ihan vaan sillä, että sä istut alas ja kirjoitat. Et siinä ei hirveästi tämmöistä niin kuin tutkimusotetta tai soveltamista ole, niin sitä on nopea tehdä. Ja tämä on mun mielestä isompi synti kuin se, että kannattaa jotain kreationismia tai vastustaa evoluutiota. Et toki väärässä oleminen on aina vähän hassua, mutta semmoinen älyllisen uteliaisuuden puute, asioiden sovellustaidottomuus ja muunkin tämmöinen yleinen epäluovuus ja haluttomuus leikkiä älyllisillä konsepteilla ja luovuuden puute on mun mielestä tosi tosi iso ongelma. Et kun nämä ihmiset ei käytä lähteitä siten, että sieltä saataisiin älyllisiä työkaluja, joita voitaisiin soveltaa omassa työssä ja kasvattaa ihmiskunnan tietomäärää, niin sen sijaan niitä käytetään niin kuin auktoriteetteja sillä lailla, että niihin viitataan sellaisenaan. Et mun mielestä tämä on vain yksinkertaisesti tekee suuresta osasta pseudotieteistä tosi tylsiä. Et sä opit niiden perusargumentit alle viikossa ja sitten sä huomaat, että käytännössä koko se oppiala on sitten näiden perusasioiden toistamista. Et mun mielestä jos on väärässä, voisi olla edes mielikuvituksekas tai kiinnostava. Et jos on älyllisesti utelias, niin silloin epäonnistuminen voidaan salliakin jossain määrin, mutta sitten tietysti on ymmärrettävää, että tässä on taustalla varmasti se, että esimerkiksi kreationistit on uskovaisia ja heillä on semmoinen luekäännä Suomessa mestaruus osittain senkin takia, että heitä viehättää jo heidän ideologisen ytimensä takana oleva ajatus tiedosta, joka saadaan sellaisenaan uutettua jostain lähteestä dogmaattisesti ja suoraan. Ja tutkimushenki on nollassa ja lähteet on auktoriteetteja, eikä älyllisten työkalujen lähteitä. Tätä kautta pseudotieteen voikin tunnistaa siitä, että onko sen parissa kovien tekijöiden joukkoon mahdollista päästä pelkästään tuottamalla käännösmateriaalia. Eli pääsetkö se jetsetiin sillä, että sä toistat ja kompiloit sitä, mitä muut on sanonut. Tämä kertoo yleensä ottaen aika vahvasti siitä, että miten tämä liike tai idea tai aate suhtautuu asioiden selvittämiseen ja tutkimiseen. Tämä näkökulma on sinänsä tarpeellinen, että usein skeptikot korostaa helposti demarkaatio-ongelmaa näitä tämmöisiä normatiivisen peten filosofian keinoja. Että saattaa esimerkiksi viitata näihin Karl Popperin falsifioitumiskriteereihin ja muihin vastaaviin. Toisaalta joku saattaa sitten korostaa sitä, että maailmankuvan täytyy osua kauhean moniin asioihin, tässä on vähän semmoista samanlaista asennetta kuin Kuunilla, joka korosti, että uusi nouseva paradigma päihittää vallitsevan tieteen sitä kautta, että se ratkoo vanhan paradigman ongelmia tai siinä ei ole anomalioita tai ongelmia tai aukkoja niissä niiden selityksissä. Mutta kuitenkin tähän samaan paikkaan voidaan asettaa ihan yhtä hyväksytysti myöskin semmoisia tieteen filosofiaa koskevia ajatuksia, jotka osuu Imre Lakatoksen ajatukseen siitä, että tutkimusohjelman hedelmällisyys on oleellisin osa, kun mietitään sitä, että mikä on tiedettä ja mikä on hyvää tiedettä ja mikä on huonoa tiedettä. Toki nämä on liitoksissa yhteen sitä kautta, että jos sulla on falsifiointikriteerejä, niin sitä kautta syntyy testimateriaalia, jota voidaan asettaa testattavaksi, ja falsifiointikriteerit on tavallaan tutkimusohjelmuuden ytimessä jossain määrin, että voidaan testata, että pitääkö asia paikkansa vai ei. Ja sitten toisaalta jokainen testi, joka selviää tästä falsifioivasta testistä, selviää ilman anomaliaa siinä kohdassa, ja jos se selviää usein näistä testeistä, niin silloin niitä anomalioita on siinä vähän, joten sitä kautta se osuu tietysti yhteen myöskin tuon kuunnelaisen näkemyksen kanssa, ei niitä tarvitse niinku suoraan vihollisiksi laittaa, mutta niissä on pieniä asenneeroja kuitenkin. On kuitenkin oleellista mun mielestä katsoa myöskin sitä kulmaa, että kun mietitään, että mikä on pseudotiedettä ja mikä ei ole, niin se paras teoria punnitaan aina siellä tieteen huipun kautta. Ei sitä kautta, että etsitään jotain hoopoja jostain Suomi 24:sta tai jostain YouTuben vlogeista ja sitten päihitetään heidät, vaan nimenomaan sitä kautta, miten ne alan parhaat asiantuntijat painii keskenään. Ja siellä se on se oikea peli, mikä käydään, eikä sillä, että satutko löytämään internetryhmän, jossa sä oot kaikista sulava sanaisin.
jos ideologian jetsetiin pääsee pelkästään käännöstoiminnalla, on selvää, että ei kannata pidättää hengitystä sen kanssa, että ajatuksella olisi jatkossa tieteessä hedelmällistä ja ahkeraa tutkimustyötä, ja että se siellä pärjäisi ja olisi sitten tiedettä myöskin 100 vuoden päästä tai pysyisi mukana kiinnostavana aiheena, josta keskustella. Tätä asennetta leimaakin justiinsa se, miten ID-piirit keskittyivät kovasti puolustamaan Dembskin kompleksia, spesifiä informaatiota ja toistamaan sen puolustamiseen liittyviä argumentteja. Sen sijaan, että he olisivat ottaneet tämän kompleksin spesifin informaation käsiin ja menneet sitten laskemaan, että kuinka monta bittiä tuota taikainformaatiota on sitten luritettu mihinkin. He eivät ole kokeillut sitä, ei arkeologisten kohteiden tunnistamisessa, ratkuneet vaikka sitä, että onko jotkut susiluolan sirpaleet sattuman luonnonlain vai suunnittelun tuotoksia. Siksi ID-sisältö koostuikin enemmän PR-budjetista ja jo sanotun asian toistamisesta ja tämän kääntämisestä kansainvälisesti maasta toiseen, kun taas heidän keskenään arviointipaikkansa, kuten iskit, lakkasivat toimimasta, kun ID-läiset eivät saaneet sovellettua omia konseptejaan edes keskenään, niin että olisivat saaneet julkaistua tuotoksia, eli toisin sanoen tutkimuksia ei saatu aikaiseksi. Ei edes huonoja.